5, 4, 3, 2, 1. Aja 3, oikein hidas takavino. 120. The stages around Bahrain and Rally Deutschland are some of the most difficult in the championship. Although this is a tarmac event, the type of tarmac within these stages differs dramatically, meaning a sudden loss of grip is a constant problem. Let's see how Markus Granholm and co-driver Timo Rautiainen cope with the 30-kilometer Panzerplatte stage in their Peugeot 307. Ja oikee hidas kivi sisällä. Oikee toista oikee pitkä nopee 4 ja vasen hidas takavino. Nyt 2 ja vasen eri miinus ahdas kivi sisällä. Ja nyt täys 400. Vasen hidas kivi sisällä. Sata. Ja vasen nopee risteys leikkaa. Ja vasen täys 120. Nyppy vasen täys 120. Nyppy vasemmalle 3, ehkä urat, oikee tosi hidas takavino. Kivet sisällä. 4 ja vasen hidas risteys kivi sisällä. 5, vasen täysylinypyn 8. Vasen täysylinypyn 120. Oikee hidas risteys. 8. Nyppy 1 oikein nopea risteys kivi sisällä lopussa. 5. Ja oikeelle 4 oikee hidas risteys ahdasta. 8. Pitkä nyppy täys 100. Nyppy 7 hae vasen eri helppo yli nypyn 120. Nyppy eri plus hyppää sido 8. Ja nyppy täys miinus 8. Nyppy vasen laita 3 ja oikee eri tiukka leikkaa kivi sisällä. 7 vielä on kivi ja vasen hidas risteys betoni sisällä. 100. Vasen hidas kirraa. 100 ja nyppy vasen täys 120. Hae oikee eri helppo ahdas 150. Hae vasen eri helppo 120. Ja nyppy vasen laita oikee eri sisältä. Ja oikee pitkä eri ehkä soraa 7 ja oikee tosi hidas takavino. 5 ja vasen täysylinypyn. Nyppy vasen eri jouhee. 5 oikee eri leikkaa. 100. Hae vasen eri paha kivi sisällä. 8 hae oikee eri sisältä. 8 vasen pitkä eri tiukka kirraa urat. 7 oikee eri jouhee pidä sisällä ahdasta. Urat. 7 vasemmalle 4 ja oikea laita soraa vasen hidas risteys. 250. Hae vasen täys 120. Vasen hidas risteys betoni sisällä tosi ahdasta. Ja oikee täys 120. Oikee eri paskaa ulkona 5. Ja oikee eri miinus risteys 5. Oikee nopea risteys. Ja pitkä nyppy 5 vasen hidas risteys. 200. Vasen pitkä eri helppo. 250. Oikee hidas risteys betoni sisällä soraa ehkä. 150. Nyt vaseri miinus ahdas leikkaa. Ehkä liukas. 120. Oikee eri miinus yli tien suppuun. 5. Vaseri lyhyt yli nyt 5 ja vasen nopee kivet sisällä. 130. Nyt oikee eri pidä sisällä. 8 ja vasen hidas leikkaa vähän. 7.
ja vasen pitkä nopea kirraa. 7 oikea eri miinus ahdas. Vähän kirraa vähän. 100 ja vasen hidas. Siinä oli joku 17 hidas. Oikea eri yli nypyn. Pidä sisällä 5 ja oikein nopea kiviä sisällä. 5 vasen pitkä hidas kirraa. Oi oi. Se ajattaa tuon. Ja oikein eri helppo. 8 vasen pitkä eri miinus yli nypyn. 7 ja oikein pitkä eri helppo yli nypyn. 120. Pieni rytky vasen laita, hae oikee eri. Nosta näin. Joo, ja oikee eri helppo. 8 ja vasemmalle nyppy oikee eri miinus ahdas. 100 ja oikee. Oikee eri risteys. Nyppy 7 vasen hidas takavino. 5 ja vasen eri tiukka suppuu. 150. Ja nyppy likainen jarrutus, oikee hidas. Toista, nyppy likainen jarrutus, oikee hidas. Ja oikee eri jouhe yli nypyn. 5. Vasen eri likainen. Ja nyppy oikeelle suppu. 4. Vasen pitkä nopee betoni sisällä likainen. 8. Ja vasen eri jouheen. Nyppy 3 oikee eri miinus ahdas. 100 ja oikee eri miinus risteys paskaa urat. Ja vasen piru pitkä eri jouhee. 150. Ehkä liukas mehano ei ole 100, niin ei ole välttämättä. Oikee nopee. Vasen eri miinus risteys ahdasta. 150. Oikee pitkä eri tiukka kirraa kirraa. Ja vasen nopee risteys. 5 vasen nopee risteys. 7 ja hae vasen eri tiukka. 8 oikee piro pitkä nopee yli nypyn likainen lopussa. 100 ja vasen eri miinus. Toista vasen eri miinus 120. Huomio, nyt 2 vasen tosi hidas risteys ahdast paalit. 350 oikee. Toista 350. Oikee pitkä nopee risteys kirraa 120. Vasen eri leikkaa. 7. Oikee pitkä nopee risteys. 120. Ja vasen hidas kivi sisällä. Toista hidas kivi sisällä. 8. Oikee eri yli pienen montun ja vasen eri tiukka tosi ahdas. 150 oikee hidas risteys. 8. Oikee täys ja nyppy täys. 100. Oikee eri jouhe. 7 vasen nopee risteys. 8 ja oikee eri helppo. 110 oikee hidas risteys kiviä sisällä. Ja vasen täys ja nyppy oikee täys. 100 oikee eri pyöree yli nypyn leikkaa urat. 8 ja vasen eri miinus heti vasen hidas risteys kiviä sisällä. Oikee eri pyöree. 7 vasen pitkä eri. Jatkuu vasen eri kirraa yli nypyn vasen laita. 100. Ja nyppy 7 oikee hidas risteys. 3 oikee hidas risteys kivi sisällä. 100. Vasen eri miinus ahdas risteys. Ja vasemmalle 3 oikee tosi hidas risteys kivi sisällä. 7. Nyppy vasen eri helppo. Ja vasen eri helppo 7 oikee eri tiukka 3 oikee hidas risteys.
lähtemä ja vasen pitkä hidas risteys soraa lopussa 120 ja vasen täys 120 vasen pitkä eri helppo yli nypyn 8 oikealle 4 oikee hidas risteys 100 ja nyt oikealle 2, likainen jarrutus, oikee hidas risteys, kirraa ahdasta, paljon soraa. 110. Ja sorajarrutus, nyt 3 vasen hidas risteys. 360. Nyt 5 ja vasen eri, sorasumppu, älä. Ja oikee eri leikkaa likanen. 7 ja oikee eri tiukka kivet sisällä likanen. Ja oikee eri jouhee. 110. Ja likanen vasen eri ehkä jouhe yli nyt vähän suppu. 200. Huomio liukas jarrutus vasemmalle 2 vasen hidas ahdas silta. Meillä on kiire vihde. Ei oo. 5 ja vasen eri ahdas. 120. Oikee eri 2 ja vasen hidas risteys ahdas paavit. 140. Oikee nopee risteys kirraa kirraa soraa lopussa. Toista nopee risteys kirraa kirraa soraa lopussa. Nyppy täys 8. Oikee eri sisältä 5 ja vasen pippiru pitkä eri miinus kirraa kirraa soraa lopussa. 8. Sora. Ja oikee täys. 8. Oikee pitkä hidas. 6. Ja mutalaikku jarrutuksessa vasen nopee risteys. Ja vasen pitkä täys. Joo. Pitkä täys 7. Oikee eri pyöree. Ja vasemmalle 4 oikee hidas risteys rytky. 5 ja nyppy vasen eri helppo. 7 vasen eri. 5 oikee nopee kirraa. Vasen eri jatkuu vasen pitkä hidas. Toista jatkuu vasen pitkä hidas. 5 ja oikee pitkä nopee kirraa. 8 ja oikeelle 3 vasen tosi hidas kirraa. Toista vasen tosi hidas kirraa. 9 ja vasen nopee ja oikee piru pitkä nopee kirraa vähän. 5 ja vasen pitkä nopee. Jatkuu vasen eri ahdas 150. Oikee hidas kivet sisällä. 5 ja vasen eri helppo. 5 ja vasen hidas risteys. Toista hidas risteys. 150. Vasemmalle 4 ja vasen tosi hidas risteys. Kirraa kirraa ahdasta. Toista tosi hidas risteys. Kirraa kirraa ahdas. Ja oikee eri leikkaa. 5 vasen pitkä eri miinus leikkaa. 7. Ja nyppy oikee eri sisältä. Nyppy oikee eri sisältä ja vasen eri sisältä. Ja nyppy oikee nopee, älä, kiviä sisällä, kirraa. 5 ja vasen eri sumppuu, leikkaa. Nyppy oikee eri miinus, kirraa sumppuu, 4 oikee, pitkä hidas. 5 vasen eri 2 ja oikee hidas risteys. Toista vasen eri 2 oikee hidas risteys. Ei oo. Ja vasen pitkä täys. Pitkä nyppy 4 ja oikee hidas risteys.